näkyy hienosti. Onko tuo Turkkia? Ei, se on Mustameren ranta. Mikä maa tuosta on? Tää on... Häh? Tää on niinkö Venäjä ja... Mikä Romania vai mitä? Mitä tuossa näkyy niinku jotakin santaa tai jotain? No, se on semmoista. Häh? Se onkin semmoista. Siinä on yksi pilvi. Stressokkerä. 5 kilometriä alla. Tämäkö? Pilvi. Miten korkealla tämä nyt on? Tämä lentokone. Tämä on 10 kilometriä korkea. Mitä? Menikö tuolla toinen lentokone jos? Katoppa, jossakin tuolla menee kaksi laivaa tuolla. Miten se menee useampia laivoja? Mustalla merellä kaksi peräkkäin menee, iso laiva. Tuolla menee pienempiä laivoja. Miksi näyttää niin kuin tämä on joku semmonen, jossa pystyis kävelemään tässä päällä? Vise! Vise! Pilvi, oota. Tuolla näkyy pilvi kaukana. Tulee taas. Maakarttaa. Nyt ollaan Mustanmeren rannalla. Tämä ei ole rantaa täällä. 10 kilometrin korkusella. Tämä ei oskaan rantaa. Siellä näkyy pilvi. Pilvi on edessä vähän. Täällä näkyy, tämä alkaa olla jo Turkin puolta. Istanbulin alue. Taas on pilvi edessä. Vuoria on ja teitä täällä. Tuolla menee yksi tie. Pilvi vähän edessä. Taloja näkyy pikkusen, peltoja. Tuolla on jonkunlainen pilvi taas, jonkunlainen kaupunki. Tuolla oli aika paljon taloja. Tämä on siis lähellä Mustaa merta, mutta Turkin puolella. Pilviä tuli taas eteen, ne on 5 kilometriä alempana meitä. Pilvet siis. Siellä on mutkainen tie. Katso, mikä 10 tuo? Kilometriä kauempana. Katso, mikä tuo niinku parkki? Tuolla näkyy semmonen iso vesistö tuolla vuorten välissä. Isot korkeat vuoret on tuolla kahta puolta. Pilvi tuli taas eteen. Komeita pilviä on. Siellä sun täällä. Maata näkyy aina välistä.
muuten aika hyvä näkyvyys on. Siellä menee tie taas. Ja ylempänä isoja vuoria. Alue. Iso tie tuolla menee. Siellä on joku iso vesistö. Mitä se sanoo? Mitä ne on raja? Onko ne rajoja nuo? Ei, ne on rajan teitä. Miten nuo isoja teitä? Siinä on vuoristoseutu. Kamerassa ei näe niin hyvin, mutta se on silmällä näkee, että se on hirviä vuorista ja aika kuivaa seutu. On siellä vähän metsiäkin. Tuolla kaukana on yksi kylä, aika isokin kylä. On niin kuivaa, että ei metsiä enää ole juuri ollenkaan. Kyllä vähän sen. Niin, mutta tässä paikassa, mistä mä nyt kuvaan. Siellä on taas iso kylä tuolla, tai kaupunki jopa. Ja pilvet on siellä 5 kilometriä alempana meitä. Siellä oli hieno meri Turkissa. Nyt me ollaan laskeutumassa Dalaman. Siellä on korkea vuori. Ollaan laskeutumassa Dalamanin kentälle, lentokentälle. Ollaan noin, olisiko 4 kilometrin korkus? Tai 3. Nyt ollaan Välimeren rannalla aivan. Aivan pian laskeudutaan. Siellä on purjeveneitä monta siellä Välimeren aaloissa. Niin, siellä on isot pellot, viljelysalueet tässä. Isot vuoret tuolla takana. Ja paljon metsää. Ei saa oikein kuvaa selväksi. Siellä on isot vuoret takana kuitenkin. Hei, mitä sinä?